Ja hyvää huomenta. Oikein hyvää huomenta. Joo. Mä heräsin. Mä olen nukkunut noin 5 tuntia. Nyt on ihan hyvä fiilis, koska mä tajusin, että minä heräsin perjantaihin vasta. Se on vasta perjantai. Ei lauantai tai sunnuntai, mikä on ihan kauheeta. Perjantai! Juonkekka. Perjantai vasta. Aivan parasta. Eikö oo? Miettikää nyt tätä fiilistä. On loma. No viimeinen lomapäivä. Tavallaan. Ja nyt on vasta perjantai. Pitkä viikonloppu vielä edessä. Jes, hyvää huomenta. Mähän join eilen. Juunes, juu mä laitan. Eikö en laita, sulla on siellä vaan kuinka paljon. Niin, mitä mä oon sanomassa? Perjantai. Ajatelkaa tää fiilis. Kun heräsin, mä olin silleen, että mun menee viikonloppu. Ja mä join eilen. Mut mä otin myös sen ipumaksin. Ja mulla ei ole edes kankkuna, mulla ei ole minkäänlaisia aloja. Mä join aika reilusti. Mä join yhden punaviinipullon. Ja kuusi semmoista jouluolutta, koffijouluolutta. 0,33. Ja sit mä taisin yhden tommosen kotimaista laakerin juoda. Kun siinä oli se punaviini, niin se nyt yleensä tarkoittaa sitä, että kun punaviini juo, niin aamulla on kova päänsärky. Ei välttämättä edes kankkusta, mutta päänsärky. Mutta minullapa ei ollut. Joo, tää on tämmönen aamupala. Tää on mun kahvi. Olipas raikasta ja hyvää. Mutta nyt mä laitan teidät liilomaisesti kaappiin. Päästä tuohon lautaisen päälle. Eikö se ole hieno efekti? Tuohon tuli. Mä teen itselleni C-vitamiinin. No. Tosiaan heräsin en ole tukenut. Meni hetki, että menee yö. Kyllä vain. C-vitamiinia parasta 5/5. Vriggs. C-vitamiin. Vriksi. Mä saan sitä auki, kun mulla on pylsiä. Aivan kauheeta, herran jumala. Hyvä kalu. Mä saan tätä auki. Mikään ei onnistu kahdella kädellä. Ei silloin, kun sulla on märät kädet ja ei ole kynsiä, niin avaa itse tää. Ei varmaan muuten aukeaa helposti. No. En laita kunnolla kiinni. Laitan vaan yhden kulman. Nyt mä saan sen auki vielä. Yes, sir. Mä en muista, että te olette siellä. En muista. Joo. Mut mä en siedä, että tää on no, kaapin ovet auki. Äänäs turhaa. Moi. Mä en tiedä, miten Niilo tekee. No, mut Niilo jättää muutenkin aina läpi auki. Silloin aina ovet auki. Ovet ja valot ja kaikki koko ajan joka puolella auki. Mulla ei oo ihan sitä. Mun hiukset on hienot. Äräistys. Naiset, hän. Kohta vitamiini on valmistunut ja yksittu. Mulla ei ole enää lääkityksessä retardi. Mun nykyinen lääkitys on Metforem 500 mg Depotable Metformin hydroxychloride
Orion Corporation, Orion Pharma, hyvinvointia rakentamassa. Siinä oli mainos. Nää, tämmöiset, nämä on isoja. Mutta nämä menee helposti alas, kun nämä on tämmöisiä niinku soikeita supperoita, mitä nämä on. Mutta nämä retardit, niin ne oli semmoisia kovia, kuivia, ne oli semmoisia niinku karheita. Ja niitä oli oikeasti hankala saada alas, mutta kyllä mä opin käyttämään näitä isokokoisia pillereitä. Tämä on mun ensimmäinen tämmöinen pilleri, jota mä joudun niinku syömään. Et mulla ei ollut, mulla ei koskaan aikaisemmin ollut sellaista, että mun pitäisi syödä jotain. Nyt on sitten kai sellainen elinikäinen juttu, että kun aloittaa päivänsä Coca-Colalla, niin sitten se koituu lopulta siihen, että sä joudut aina vetää tällaisen myös. Ilmeisesti. Joo. No. Sinne mennään. Vessu. Mitäs se kertoo? Tuleeko maailmanloppu? Mikä tulee? Eiks mikään tuu? Nälkä? Mutta sulla on. Sulla ei ole toi jos huono. Toi on 5 tuntia sit laitettu tohon. Se on oikeesti noin 5 tuntia sit laitettu tohon. Se on... Et halua. No kun, nyt on vähän semmonen tilanne, että meillä ei oo pehmeitä. Mun pitää käydä kauppapuorissa. No ei ole niin. Tota mä sanoin. Ei ollut kovin häppäinen, mutta ihan kiva vaihtelu. Siis toi on ihan oikeesti hyvässä kunnossa. Jos toi on hyvässä kunnossa, lopetaa. Nyt te on. Ei oo makkara. Ei oo. Ei oo. On. On makkara. Onhan täällä makkaraa. Onkohan se vielä syömäkunnoista? Ei ole. Tää on mennyt 18-19 vanhaksi. En mä sitä tonne laita nyt enää. Mä oon pahoillani, niin ei ole makkaraa. Toi on vanhentunut. Kaikki on loppu. Kaikki on loppu. Voi tätä kauheutta. Nyt täällä on niin kuin ihan kuin täällä olisi tahmeet lattiat. En tiedä, miksi tästä tekee tuollaista. Ei täällä nyt tunnu tahmeelta. Jes. Mä muistan, että mä selitin jotain, että mä haluaisin, että hiukset lähtisivät tai jotain semmoista. Mä puhuin jostain hiusten lähdöstä, en muista. Mutta mä en hirveästi muista. Siellä on ruokaa. Tadaa. Joo. Mun pitää ottaa yksi addiktio. Tosin, tää on väärää. Mä en tiedä miksi mä ostin klementtiiniä. Klementit on aivan perseestä. Näissä on niitä siemeniä. Satsuma on paras. Satsuma on ehkä kallein näistä pienistä tämmöisistä mandariinijutskista. Mut satsuma on paras. Siellä ei ole ikinä mitään. Ja kuori lähtee herkästi pois ja kaikkee. Nää klementtiinit on ihan... Nää on ihan vammaista. Nämä ovat vammaista. Nessu, sä oot kyllä ihmekissa. Ihmekissa.
Se tiedä itsekään, mitä se pyytää nyt. Se vaan menee tuossa. Haluatko se kepukkaa vai? Kepukkaa on olohuoneen pöydällä. Ehkä. Siellä ainakin oli. Mun pitää mennä niitä laittaa silloin. Kattokaa nyt tää irtoa tästä vammasta. Sitten taas menee sormet ja kaikki sortana. Tää on ihan... Ja täällä on miljoona sijäntä varmaan. Joo. No niin. Mä osallistun kilpailuun Elisalla. Siellä on tämmönen... kilpailu, että toivoo jotain Elisan verkkokaupasta, mitä heiltä löytyy varastosta, niin sitä pitää toivoa, niin sen voi voittaa itselleen joululahjaksi, ikään kuin lahjaksi, jos se voittaa, mä en tiedä, onko se lahja. No menkää ihmeessä Elisan yhteisösivulle, yhteiso.elisa.fi, niin siellä on tämmöinen, mihin voi, oliko se nyt 17. päivää asti joulukuuta, voi käydä jättämässä tämmöisen näin, että ensiksi siihen laittaa linkki siihen tuotteeseen, minkä niin kuin toivoisi saavansa, ja sitten antaa jotain pienen kuvauksen siitä, että minkä takia mä kirjoitin näin, että elektroniikka on hyvällä mallilla, mutta televisio on jo jäänyt vanhaksi. 2012 vuoden 55-tuumainen LG on kuvan laadultaan vieläkin hyvä, mutta 4K-konsolin kanssa huono kaveri. Ei siinä ole HDR-ominaisuuksia edes. Ja älysovellusvalikoima on kuollut vanhuuteen, siis kun se on 2012, siinä ei ole mitään Androidi tai tämmöistä, niin on se joku niiden oma. Television päivitys olisi edessä joka tapauksessa, mutta lahjana moinen olisi toki helpottava ilo. Ja minulle kyllä kelpaisi tuo 55-tuumainen versiokin, mutta Elisalla oli vain isompia varastossa. Eli ehtona oli se, että sen tuotteen pitää löytyä Elisan sieltä varastosta. Mä olisin ottanut 55-tuumaisen, kun mä nykyinen televisio on 55-tuumainen, niin se olisi mennyt vaan niinku kivuttomammin vaihto. Ja no, oli tää nyt sit toi 65. Jos sieltä vaikka tulisi jotain. Mennään kokeilemaan. Joku syvä kääkässä. Nyt ei oo yhtään siemensä tullut. Harvinaista. Tai sitten mä oon hotkinut nekin alas. Mä en tiedä, miksi mä tein semmoisen virheen, että mä otin näitä klementtiä. Satsuma on paras. No ihan liian tämmösiä, appelsiinimaisia. Mutta loppuu akku. Mut hei, tää on ollut mun pari päivää lataamatta. Ja mä oon tehnyt tää aika hyvin vlogia jo. Kyllähän tää on ihan mielettömän hyvä laite. Plus mun Action 4K 60 100 megan bitrate. Mutta bitrate voisi tietenkin olla vähän enemmän. Mutta hei, tää oli halpa kuitenkin näihin ominaisuuksiin nähden, niin ollaan tyytyväisiä. Ei kaiken tarvi olla niin. Tai no tarvii, kyllä nyt kaiken pitää olla hyvää. Joo. Täältä. Tähän.